Juu, pitkästä aikaa taas konevideo. Tuli tässä Goldstar-konetta vähän päiviteltyä. Jos uudet katsojat eivät tiedä, niin Goldstarihan tosiaankin on tämän näköinen masiina. Vanha 89 vuoden kotelo. Ja mä oon sinne nakannut ATX-emosta tuon emopelliin ja vähän modannut, että sinne saa menee ihan nykypäivän osat, enää mitä nykyisiä, mutta siellä on näköhän mä jostakin tuo emolevyn mallin tässä. Siellä olisi tuommoinen lankku sisällä ja HD 6870 Phenom 965 ja Anteki 620, kaikki haukkuu, että aivan paska, mutta tämä on, mä tästä ainakin ihan tykkään, että ei tämä mikä ylikellotusgurun unelma on, mutta mulla tämä ainakin ollut ihan hyvä, ei pumppurutiise tai muutenkaan ääntäpiä silleen, että se haittaisi ainakaan, että tämä nyt muutenkin tämä mylly sen verran vähän tuhinaa pitää ja niin vähän käyttöä, ettei se niin hirveästi haittaa, mutta mulla on ennen ollut siinä semmoinen Polarmasteri TX3, joka niippanappa mahtuu tai koppaa, kun vähän lekalla löystää läjäähän ja se ei myöskään ole mikään ylikellotuskulun märkä päivä on, mutta mutta joo, hyvin toimii, vetää pihalle suoraan rossun kuuma ilman ja tänne koteloon pyörii ja sitten siinä vähän virraa syö, että meinas lämmetä ja mä vaan nakkasin tuohon tommosen tuulettimeen, se pysyy siellä ihan hyvin pystyhyn, tuo ei tuonne mahu, kun siinä on se on niin matala tää kotelo. Ja mitäs muuta, no siitä näkee, että se on aika matala, kun justiin poveri mahtuu ja siltikin pelti raapii tuota pintaa tuosta pois. Siinä on etupaneeli USB-modi tehty ja siinä on mikähän tuli, NXZT-köhän se oli, Sentry 2, okei, sysipaska tuulettimen säätöpaneeli, mutta mä en sitä tuulettimelle käytä, mä siinä vaan, joo, hieno jalka mulla näkyy heijastuksesta. Mä vaan lämpöjen kattelemiseen sitä käytän. Ja mitäs muutama tästä sanoisin. Siellä on 8 gigaa DDR1600. Ja näin poispäin. Ja tähän koneessa ei ole kyllä paljon mennyt rahaa, mitä nyt. No, poveria näyttiksen mä oon ostanut uutena. Silloin kun ne oli uusia ja tehokkaita, tai no, mä ajattelin tuosta poverista, mutta poveristakohan mä 50 on maksanut joskus 2-3 vuotta sitten, ja siitä on jo melkein 5 vuotta, kun mä ostin tämän näyttikseen, 160, joka tuo makso silloin, ja hyvin se on kyllä palvelu, ei ole mitään vikaa, mä oon tykäyttä sitä kortista tosi paljon, kun siinä on kunnon backplateit ja tuuletin on kiinni useammalla kuin 4 ruuvilla, vai onko tässä? En mä tiedä, saattaisi olla vaan 4 ruuvilla kiinni tuo siili tuossa, mutta ainakin se tuntuu ihan jämäkästi olevan tuossa korella, kun mulla ainakin sen 6970 oli sitä ongelmaa, että koko kortti taipui ja lähti siili irti koreelta. Ja tästähän näkee, mulla on täällä näitä
Lämpöanturijohtaja menee tänne etupaneeli, yksi tulee tuolta virransyötöltä, yksi tuolta näyttikseltä GPUn kyljestä ja yksi sitten on tässä näin mittaa, että kuinka kuumaa ilmaa tulee tuolta prossuuta. Mitäs muuta mä tästä keksisin sanoa? No, näyttiksen ja poveria luku, että mutta tää on ollut piru halapa kone. Mä sain emolevy ilmatteeksi, kun se ei toiminut. Mä vaihoin sinne tahanat. Piirisarilleen se rupesi toimii. Mä maksoin tästä... no, voisi sanoa, että 5 euroa, kun mä maksoin tästä ja Corsairin TX850 850 virtalähteestä yhteensä 20 euroa posteina, eli 5 euroa molemmille. No se poveri on kyllä rikki ja mä en ole sitä vieläkään sun kuntoon, se on jännä vika, voisi siitä tehdä vähän videota jossain vaiheessa kans, mutta jäähy toimi muuta kuin vaan pisti kiinni ja oli koneen käynti. Ja näin. Mä oon myös tämä kotelu on vähän vahvistanut kauhealla kulmarauhoilla, kun mä juin tästä aika paljon metallia poistaa. Siinä alun perin ollut virtalähe, joka on ollut tämän koko nurkan kone. Ja sitten tässä on ollut, mihin saa CD-asemat sun muut, jotka on ollut tähän asti näin. Ja emolevyhän on ollut ATX-malliin, nehän menee silleen niin kuin näin päin. Että sitten on niin kuin emua. Emolevy on 90 astetta eri kulmassa, mitä se on ollut uutta. Ja mulla on siellä 60-giganen SSD ja 300-giganen läppärin kiintolevy. Sopivat tuonne oikein näppärästi. Näppärästi on näin. Tää olisi tuota niin näpsäkkä pikku kone tuota niin kevyen pelaamiseen, mä en tiedä, että saa nähdä, että jos mä joskus jonakin herran vuonna saisin modemin toimii, mä voisin taas sitä Minecraft-servua pyörittää, mä voisin tällaista, tai tällä Coldstore-koneella mä sitä onkin yleensä pyöritellyt. Osat vaan vaihtuu, siellä ennen oli tämmönen Apiti AX78 ja siellä on Phenom 9500 ja 4 giga DDR2. Mulla ei tässä oikein ollut Windows XP, jos mä olisin sen 7 tai jonkun muun 64-bittisen jonkun muun 64-bittisen käyttiksen pisteen, mä olisin voinut 8 gigaa sinne laittaa. Sekin tukee crossvirejä ja tämmöstä ihan. Ihan semmonen hyvä emo, siinä on vaan biossi vähän semmonen haastavahko kellotella. Ja siinä mulla oli 4870, se on 6950 siilemää vaan siihen pistiin. Sain siitä vähän hiljaisemman. Joo. Ja mitäs tästä koneesta sen verran, että tuolla on se FX9590, mikä mulla ennen oli pääkoneena. Hyvä, kun kaveri tuli tuota laniittahan, niin se vaan nappasi omasta koneestahansa nano mukaan ja heitti sen tuohon myllyyn. Niin hyvin pysty pelailemaan uudempia pelejä, ei jäänyt FX pullonkaan kanssa. Mutta juu, mäpä tuota ne... Kuvataan joskus taas vähän tuota ne muutakin videota. Mulla on vähän huono ollut kuvailla videota, kun mun nykyinen puhelin on tuommoinen, kun mä en tiedä mitä tälle Sonylle tapahtui. Tämä tuota ne ei enää vastaa kosketukseen ollenkaan. No,
Näyttää, että siinä on tuohon virtanapin tykö osunut joku. Ja siitä on lähtenyt pari halkia. Mä en sitten kyllä tiedä, että tää on siinä tuossa näytönsuojalasissa ollut jo. En tuu estää tuota niin halkiamia, mutta en sitten tiedä mikä siihen on käynyt. Takalla sitä sä nyt onkin vähän hienompia. Kuten näkyy, niin mulla ei ole tuossa kamerassa linssiä, niin siksi kuvalla on tullut vähän heikohko muutama Samun videossa. Niin jos oikein jaksaa vaan sen takia kuvailla mitään. Ja tää lumia, millä mä nyt kuvaan, niin tästä on tuo simikortin paikka mennyt rikki. Niin. Mä en oikein tätäkään jaksa pitää koko aikaa taskussa vaan sen takia, että jos jotakin rupeaisi kuvailemaan. Ja pitäisi kyllä huone siivota ja järjestellä oikeaoppisesti, niin kun rupeaa enempiä kuvailemaan. Sen nyt on ollut vähän niin paljon hypäkällä, että ei ole tuota niin kotona kerjennyt maleksi muuta kuin vaan iltaisin töitten jälkeen 8:sta eteenpäin. Silloin ei oikein jaksanut enää mitään eksoottisempaa tehdä. Mutta juu, pitäisi nyt 2 viikon välein edes jotakin kaa.